Valmistetaanpa sitten viikonlopuksi vähän terveellisempiä herkkuja. Eli tuommoisten tavallisten sokeriherkkujen tilaan voi ihan hyvin ottaa uuden tavan ja opetella syömään proteiiniherkkuja. Ja tässä yksi vaihtoehto. Eli Herbalifen näihin sitruunanmakuisiin proteiinipatukoihin. Näistä saa aivan ihania herkkusuupaloja, kun niitä pistää paloiksi ja pyörittelee vähän raakalakritsassa. Tässä mä oon jo yhden tehnyt. Mä leikkasin tämän patukan 5 osaan. Ja sitten tää koostumus pyöritellään hiukan käsissä rikki. Ja tehdään siitä tommonen symmetrinen kaunis pallero. Eli voidaan vähän pyörittää vielä pyöreäksi. Samalla kun tätä käsissä pyörittelee, niin se vähän lämpee ja tuo lakritsa sitten tarttuu siihen paremmin. Sitten kun on sopivasti oman mielen mukaan hyvä muoto, niin ei muuta kuin lakritsaan pyöräytellään se siellä vielä ympäri niin, että se jauhe tarttuu. Ja sen jälkeen meillä on seuraava suupala valmis. Näitä sitten kun 5 pistelee, niin on saanut 10 grammaa proteiinia ja varmasti herkullista syötävää. Menee myös ihan välipalasta. Ja tässä mä ajattelin, että mä teen 3 patukkaa. Meillä on lasten kanssa tyttöjen ilta, niin jokainen saa sitten 1 patukan herkutella. Näin. Mutta mieti sun omia herkuttelutapoja. Voisiko niitä vaihtaa terveellisemmiksi? Ja mietin, mikä olisi semmoinen itselle mieluisa tapa nauttia kuitenkin syömisestä ja pienestä napostelustakin joskus. Kuitenkin niin, ettei tulisi kauhean paha olo ja ylimääräistä sokeria kehoon sitten turhan päiten. Myös mantelit, pähkinät ilman suolaa on ihan hyviä napostelutuotteita. Katsoo vaan, että määrä pysyy kohtuullisena. Ja vinkkejähän löytyy parempiin ratkaisuihin myös sitten tuolta kuivattujen hedelmien puolelta ja voi löytää netistäkin selaamalla oikein mukavia reseptejä. Tämä on mukava ja helppo tapa. Ei montaa minuuttia tässä mene, kun on 1 patukka pistetty paloiksi ja pyöritetty lakritsassa ja sitten tietää, että nämä kaikki saa oikein hyvällä omalla tunnolla napostella. Jes, herkullista viikonloppua.